Moikka! Mä oon Frans Flyerista. Flyer on lisätyn todellisuuden tuotantopalvelu ja toteutamme näyttäviä, monipuolisia ja interaktiivisia lisätyn todellisuuden tuotantoja. Lisätty todellisuus, eli englanniksi augmented reality, on keino liittää digitaalista mediaa, eli muun muassa videota, 3D-malleja ja nettiä, painotuotteisiin, eli muun muassa julisteisiin, esitteisiin, tuotepakkauksiin ja käyntikortteihin. Digitaalisen lisätyn sisällön näkee, kun printtiä katsoo ilmaisella Zappar-sovelluksella. Lisätty todellisuus on konseptina vaikeasti selitettävä, joten mennään katsomaan muutama esimerkki. Yksinkertaisimmillaan AR-tuotanto on 2D-pohjaisena. Silloin kaikki digitaalinen lisäsisältö on painotuotteen pinnan tasossa. Tässä esimerkissä on tapahtumajuliste, joka herää henkiin videoksi, ja sen yhteydessä on linkkinapit tapahtuman Facebook-sivulle ja lippukauppaan. Näyttävää, hyödyllistä ja yksinkertainen toteuttaa. Lisätty todellisuus mahdollistaa myös kolmiulotteisten asioiden esittämisen informatiivisesti ja interaktiivisesti. Esimerkissä toteuttamamme interaktiivinen AR-toteutus, jossa lehtimainokseen on liitetty rakennuksen ja kerrospohjan 3D-mallit. Malleja voi tarkastella monesta kulmasta ja napeista käyttäjä voi vaihtaa mallin, tallentaa myyjän yhteystiedot tai siirtyä lisätietosivuille nettiin. Kaipaako yrityksenne lisää todellisuutta? Ota yhteyttä, niin jutellaan lisää.